Tuomiolla podcast. Hei, tervetuloa seuraamaan Tuomiolla podcastia. Täällä on paikalla Jouni, Hello. Jussi Moi. ja minä eli Niklas. Ja kuuntelet ehkä Suomen ja ehkä koko maailman parasta elokuvapodcastia. Ehkä koko universumin. Aina vaan paranee. Joo, koska mä oon miettinyt, että jos on jo maapallon ulkopuolista elämää jossain kaukana, niin onko niillä kuitenkaan elokuvia? Ei välttämättä. Ei ainakaan yhtä hyviä podcasteja niistä kuin meillä. Niillä ei ainakaan ole Tuomiolla podcastia, ja se on jo sinänsä iso menetys paikalliselle ja kansainväliselle elokuva-alalle muissa universumeissa. Mutta on meillä hyviäkin uutisia. Nimittäin Cope of Demon Hunters saa jatkoa. Joo, Mä odotan sitä hyvää osuutta. Kyseessä on siis Netflixin kaikki aikojen katsotuin elokuva, kuten ollaan puhuttukin tässä podcastissa, ja se tuli vähän silleen niin kuin yllätyksenä kesällä. Joo, mulle tuli tähän yksi yllätys. Kato, kun mä näin ton otsikon, että Netflixin kaikki aikojen katsottuin elokuva saa jatkoa, mä okei, Martin Scorsese tekee The Irishman 2, mutta ei se ollutkaan. Ei ihan. Kuinkahan moni ihminen on oikeastaan nähnyt The Irishmanin edes, tai kuinka moni ihminen on päässyt sen loppuun? Ei minä, se oli ihan hyvä. Sehän oli ihan hyvä. Mäkin on, koska mulla oli pakko istua sen leffateatterissa. Tämän otannon perusteella 100% ihmisistä on nähnyt sen. Joo, mutta tosiaan tämä Demonien jäljellä, Koopoparit Demonien jäljellä, kuten se suomeksi sanotaan, niin tämähän oli silleen, että tästä tuli aika lailla yllätyshitti, että Netflix Kyllä. osti tämän niin kuin vaan valmiina, koska Sonille ei ollut luottoa siihen, että joo. se ehkä olisi leffateattereissa niin iso menestys, niin ne myi sen Netflixille. Ne on myynyt aiemminkin, ja niillä on siis ollut tämmöistä tuotantodiiliä vähän jopa, että tehkää leffoja, ja jos ette uskalla laittaa teattereihin, niin Netflix ostaa. Mutta tämähän sitten ihan räjähti käsiin tämä suosio, että tämähän on ihan valtava hitti, ja nämä kappaleet on soinut ympäri maapalloa. Ja todennäköisesti nyt viikonloppuna Golden voittaa Oscarin. Niin, no sekin. Toivottavasti. Parempi on, koska se on mun veikkaukseni. Niin, kyllä. Mutta leffa on tosiaan kerännyt Netflixissä jo yli 540 miljoonaa katselukertaa, eli on hyvin Kuinka moni suosittu. niistä on päässyt loppuun asti? Niin. 540 miljoonaa kertaa se on pantu pyörimään. Joo, kyllä. Vähän niin kuin Irishman. Katselukertaa varmaan lasketaan silleen, että aina niin kuin yhden, tai että katsoo joku 5 minuuttia elokuvaa, ja sitten se lasketaan niin kuin katseluksi. Näin mä olettaisin. Koska Joo, joku systeemi niillä siinä on, joo, mäkään en tiedä tarkkaan, miten se menee. ja sitten, jos sä jatkat sitä elokuvaa, niin siitä ei varmaan tule enää uutta katselukertaa, vaan se lasketaan siihen yhteen. Niin, ja sitten voit nämä eri palvelut käyttää vähän eri systeemiä. Mielestäni niin. Areena puhui jossain kohtaa, niin kuin, että oli käynnistetty vaan joku, Joo. että se laski niitä. Joo, kyllä. Mutta tosiaan massiivinen hitti, ja nyt Maggie Kang ja Chris Applehans, jotka ohjas ja käsikirjoitti ensimmäisen elokuvan, niin lähtevät tekemään jatko-osaa, joka on määrä ilmestyä vuoden 2029 aikana. Eli aika pitkään saadaan odottaa, mutta kyseessä on animaatioelokuva, ja nehän nyt ei ole mitään ihan nopeita tuotoksia, ainakaan jos niitä ei tee tekoälyllä. Vink, vink. Voidaan puhua siitä kohta. Toivottavasti ne ei ole tehnyt mitään semmoista könttädiiliä 3 K-pop-elokuvasta, vaan ne saa tässä hinnoitella itsensä uudestaan. Itse asiassa mä käsitin, että Maggie Kang ja Chris Applehan olisi tehnyt Netflixin kanssa jonkun diilin, että he tuottavat yhteistyössä muitakin elokuvia nyt sitten tämän lisäksi. Sitä ei tässä meidän uutisessa mainita, mutta näin mä luin toisesta lähteestä. Todennäköisesti joku optiodiili, että Netflixillä on optio heidän uusiin tuotantoihinsa. Todennäköisesti First Look tosiaan, Joo. kyllä. Niitä usein solmitaan alalla, mutta ne on kyllä myös usein sellaisia, että ne ei välttämättä johda mihinkään. Esimerkiksi muistaakseni J.J. Abramsilla oli First Look-diili jonkun studion kanssa, kun se on ollut Paramountin kanssa, mutta se kesti joku 5 vuotta, eikä se mies tehnyt yhtään mitään siinä aikana. Eli ne on välillä vaan vähän niin kuin ilmasta rahaa noille elokuvan tekijöille. Mutta mielenkiintoista, toivottavasti onnistuu yhtä hyvin. Mun mielestä se ensimmäinen elokuva on loistava. Se on tosi koskettava ja siinä on hyvää musiikkia ja se on tosi kaunis katseltava. Sehän on samalta tiimiltä kuin Spider-Verse-elokuvat. Pitää varmaan katsoa se jossain vaiheessa. No suosittelen. Ennen kuin jatko-osa tulee. Siitä on itse asiassa tulossa Criterionilta 4K-julkaisu. 4K-pop. Joo, 4K-pop. Eli jos haluaa olla tämmöinen snobi, niin voi katsoa sitten Criterionin julkaisemana. Sitten se voi vihdoin katsoa. Sitten se on valid tavallaan.
Tuossa mainitsin tekoälyllä tehdyt elokuvat, ja nehän on nyt sitten uusinta kuuminta hottia, ainakin jos Lahden kaupungilta kysytään. Nimittäin Lahden kaupunki on ollut osana tuottamassa tulevaa tekoälyelokuvaa, jossa on pääosassa Janne Ahonen, tai ainakin Janne Ahosen ulkonäkö. Niin, tässähän on tämmöinen vähän niin kuin erikoinen projekti, jossa toinen Janne, eli Janne Nykänen on tämä leffaohjaaja, joka on tehnyt tämmöisiä Sipipelle TV-starana elokuvan esimerkiksi ja muuta tämmöistä niin kuin vähän niin kuin indie-tuotantoa. Kyllä, joka se kuitenkin kävi myös niin kuin, teatterilevityksessä silleen kevyesti. Niin, sen näki 108 katsojaa. Kyllä, kyseessä ei siis ollut mikään valtaisa hitti. Valkokangaslevitys kuitenkin. Valkokangaslevitys, kyllä. Joo, no, mutta nyt tosiaan tämä tekoälyleffa, niin tämähän on tämmöinen vähän niin kuin Lahden kaupungin sponsoroima juttu, jossa on tämä Lahden oma poika sitten ohjaajana ja sitten myös lahtelaisia urheilutyyppejä. Niin kuin, ja Pelikans taisi olla mukana joo, myös. Kyllä, että Janne Ahosen lisäksi siellä oli muitakin, se oli Merta Rantaa ja Pasi Nurmista, eli tämä maalivahti. Mutta tämä Janne Ahonen on tietysti tämä leffan tähti, ja hän esittää tämmöistä, mikähän tämä nyt sitten olisi, hän olisi niin kuin, tässähän, me katsottiin tämä traileri, joka kestää melkein 6 minuuttia, ja se alkaa tämmöinen vähän niin kuin Sin City, ja sitten hän on tämmöinen niin kuin, yksityisetsivä, niin kuin tämmöinen kovaksi keitetty yksityisetsivä, joka asuu Lahden Sin Cityssä, ja sitten tämä leffa niin kuin jotenkin muuttuu, että sitten tulee semmoinen vähän niin kuin Top Gun-tyyppinen niin kuin toimintaleffa, ja sitten se on semmoinen Hallmark-joululeffa, jossa on romanttista vibaa. Kyllä. Eli tässä on vähän niin kuin kaikkea, ja sitten on myös niin kuin valtavia räjähdyksiä, tämä Pelikans halli räjäytetään tuusan nuuskaksi, ja siinä on joku tämmöinen niin kuin todella ilkeä pomo, ilkeä ei pomo, vaan ilkeä konna, niin kuin jossain Mission Impossible-leffoissa. Joka haluaa muuttaa Lahden kaupungin taas maaseuduksi. Joo. Vielä enemmän maaseuduksi. Kyllä, niin. Olipa helsinkiläinen lainaus. Joo, aivan, että minulla on hirvittävä suunnitelma, että Lahti on kohta landea. Hyi teitä. Ai. Niin, ja sitten tässä trailerissa traileriksi tämä on niin hirvittävän pitkä, siis yli 5 minuuttia, mutta tekoäly tekee nopeasti. Mutta tämä oli enemmän semmoinen ehkä prologi, joku voisi sanoa. Joo, mutta mä odotan, että tässä tulee semmoinen kohtaus, missä Janne Ahonen niin kuin, astuu baariin ja sitten se sanoo, että Lahdesta, the D is silent. Siis jos siinä ei ole, niin mä petyn todella pahasti. Mitä tässä elokuvassa toisaalta ei ole, koska tässä on semmoinenkin kohtaus, missä Janne Ahosen esittämä, oliko tämä Perry Mason? Joku sen tyyppinen. Barry Harris. Barry Harris. Niin on siellä hävittäjä lentää, se näyttää ihan Tom Cruiselta Top Gunista, ja sitten sinne tulee ampiainen sinne hävittäjä ohjaamoon, ja se menee just semmoiselle isolle punaiselle napille, mistä ammutaan ohjuksia. Älä paina tästä. Joo, älä paina tästä. Ja sitten tämä hahmo yrittää huitasta sitä ampiaista pois, ja painaa sitä ohjusta, joka sitten lukittautuu häneen itseensä. Joo, just näin, että sitten se on niinku, että se alkaa semmoisena niinku tosiaan Sin City vakavana ja semmoisena totisena, ja sitten tämä muuttuu semmoiseksi niinku pöljäksi komediaksi ja myös romanttiseksi komediaksi. Tässä on niinku kaikki lajityypit käyty läpi. Kyllä, siinä Hallmark-osuudessa niin tämä sama hävittäjälentokone oli itse asiassa paketoitu. Paketoitu joulupaperiin. Mutta mun on niinku oikeasti vaikea nähdä tätä elokuvana, koska tämä NS-traileri, mitä me nyt sitten katsottiin, niin sehän oli ihan oikeasti tällainen Saturday Night Live-sketsi. Se oli vähän semmoinen huumori. Niin. Ja eihän tuosta saa, niin kuin, vaikka sä ottaisit ne 3 osiota siitä irti ja yrittäisit niiden väliin rakentaa elokuvaa, niin eihän siitä tule oikeasti vaikka mitään. Se dialogikin oli niin luontevaa. Niin. Se pitää olla just, kun tehdään tämmöinen spoofi, niin semmoisena toimii, sanotaan tekoälylle, että yhdistä mulle just niin kuin Sin City, Top Gun ja Hallmark jouluelokuva, ja sitten sä saat just tommosen semihauskan jutun. Mutta sitten jos sä yrität tehdä sitä pitkää elokuvaa, niin eihän se oikeasti ole hauskaa pitkän päälle. Mun mielestä se on ongelmallista, että niinku, vaikka on siistiä tehdä tekoälyllä tommosia hauskoja videoita, niin mun mielestä elokuvissa on niin tärkeää se, että niissä on sielua, ja sitä tulee niihin vaan silloin, kun ihmiset tekee niitä oikeasti. Et vaikka sä katsoisit jonkun
paskankin kauhuroskan, niin kuin vaikka se Kipparikalle-elokuva, mikä Joonille tuli just DVDllä, niin se on kuitenkin ihmisten tekemää, siinä on jollain tavalla, sä näet sen ihmisen kosketuksen siinä, kun sitten taas jos sä katsot tuollaista tekoälyllä tehtyä, niin se on jotenkin semmoista niin kuin muovista ja sielutonta. Kiitos, kun muistit tästä Kipparikallesta. Ihmiset ei enää ikinä saa tehdä elokuvia. Kaikki pitää antaa tekoälyn tehtäväksi. Wow. Joo, ja munkin mielestä niin tuo tekoäly, sä voit tuommoista tekoälyä niin käyttää, että se vaikka jonkun läppäjutun, että okei, kaverilla on synttäri, tehdään sille joku hassu videopätkä niin synttäritervehdykseksi, tai sitten joku, että okei, tehdään nyt joku, että Niklas täyttää 27, tehdään sille tämmöinen punkkibiisi, Linkin Parkilta kuulostava synttärilaulu. Ja käytetään samalla tekoaltallinen pohjavettä ja sitten useampa ydinvoimallinen niin sähköä. Niin. Joo, mutta että se sitten, että joku niin oikeasti niin maksaisi siitä, että pääsisi näkemään tämmöistä elokuvateatterissa, niin aika vahva epäilys. Joo, näin mä epäilen kanssa. Joo, ja tässähän kuinka oli paljon Lahdessa on asukkaita? Mitä siellä on? Onhan se suhteellisen iso kaupunki. Mitä siellä on? 100 000. Niin hitti. 100 000. Niin, mä luulen, että siihenkin tarvii aikamoisen ihmeen, että saa kaikki lahtelaiset katsoa tätä elokuvaa. Että vaikka siellä on se Pelikan stadioni areena, niin, ja tälleen on niin kuin lahtilaisia maisemia, niin voi olla silti aika vaikeaa. Joo, siinä voi osua Pelikaani tuulettimeen. Wow. Mä oon niin ylpeä susta, Jussi. Joo, mutta ja tämähän tosiaan, se mikä tässä vielä on niin kuin tässä markkinoinnissa mun mielestä niin kuin vaikea, jos ihan vakavasti puhutaan, niin se, että ihmiset suhtautuu tekoälyyn tosi kriittisesti. Kyllä. Ja niin kuin tämäkin on niin kuin heti, mäkin törmäsin tähän itse asiassa, kun toi leffatoimittaja Kalle Kinnunen teki tästä jutun tonne uutiskirjeeseen, siis Substackiin, ja sitten mä kaivoin tästä niin kuin lisää, mitä tässä on sanottu, Ilta-Sanomissa oli haastateltua Janne Ahosta, ja Ilta-Sanomien tyyppikin teki tosi kriittisen kolmin, että miksi tämmöistä paskaa tehdään, että tästä niin kuin se lähtökohtakin on sitten helposti se, että tämä on niin kuin ihan höpöhöpöä. Täällä on tosi vaikea saada ihmisiä niin kuin uskomaan, että hei, tämä on ihan oikea leffa, että ostakaa liput. Kyllä. Mä siis rehellisesti trailerin kattoessani niin ajattelin, että siis miten paljon paremman tästä olisi saanut tehtyä, jos olisi vaan tehty tämä oikeilla näyttelijöillä ja sitten vaikka tehty ne hienot CGI-osuudet tekoälyllä. Et mun mielestä silleen voi hyötykäyttää tekoälyä just tämmöisessä tilanteessa, missä ei vaikka ole osaamista tehdä tuommoisia isoja CGI-juttuja tai ei ole varaa siihen. Ja silti saada siihen elokuvaan niin kuin sitä ihmisen kosketusta, koska eihän siis tekoälyn ilmeetkin on niin semmoisia karikatyyrimaisia, että ei ne, niin kuin, ne ei tunnu ihmiseltä. Ja toi olisi niin halpa ja helppo tehdä oikealla näyttelyllä, vaikka niitä oikeussalikohtia, missä jotkut rivi-ihmisiä niin ilveilee silleen, että joku meistä on syyllinen. Tehdäänkö se oikealla näyttelyllä? Niin, se on just tuolla tavalla, että jos tekee tietokoneanimaation, niin eihän siinä ole niin mitään vikaa. Mutta se on sitten sillä tavalla, kun sä annat tietokoneelle tehtäväksi tehdä se tietokoneanimaatio, ilman että sä oot itse siinä välissä ollenkaan niin säätämässä asioita ja tekemässä niistä just niin inhimillisiä, niin sitten mennään vikaan. Kyllä. Joo, Kinnusella oli hauska lainaus tästä. Hän totesi, että 6-minuuttinen traileri tuntuu pidemmältä kuin tarkkailisi 6 tuntia maalin kuivumista. Joo. Mutta se on jännä, niin kun, mäkin katsoin tämän niin kun yksin ensin, tai mä en katsoin edes loppuun, mä katsoin jotain alkuun siitä, mä ajattelin, että hohoja. Sitten kun katsottiin yhdessä se, niin sitten se jotenkin tuntui hauskemmalta. Kyllä. On niin kuin, mutta edelleenkin, en silti menisi sitä leffaa katsomaan. Elokuvan yhteisöllisyyden taika. Joo. Ongelmahan tässä on se, että jos tämä saadaan Valkokangas-levitykseen, niin meidän on teoriassa pakko käydä katsomassa elokuvaa. Joo. Hei, tämä on likaista työtä, mutta jonkun se on tehtävä. Kyllä. Vähän niin kuin, mikä se oli tämän tyypin nimi? Perry Harris. Mason Harris, mitä näitä nyt on. Joo, mutta kyseessä on tosiaan The Mystery of the Golden Key, ja sen on vaikka siellä... Siinä oli jossain oli A Golden Key, jossa oli The Golden Key. Ja ne ei itsekään tiedä, mikä tämän leffan nimi on. Tai ehkä se on tarkoituksellista, että se on osa mysteeriä. Kultaisen avaimen mysteeri, joo.
Se avain oli aika valtavan iso. Se oli tosi iso. Joo. Ja se oli kun valettu jossain Mordorin liekeissä. Oliko se oikeasti valettu? Todennäköisesti. Ensi ilta olisi tulossa syksyllä, mikäli projekti etenee suunnitellusti. Ja Joo. kyllä nyt luulen, että pakko näiden on saada tämä pihalle, kun tässä on niin paljon rahoittajia taustalle, että Niin, siis kyllähän sen valmiiksi saa, kyllähän se tekoäly sen valmiiksi tekee, mutta se on sitten eri asia, että tuleeko se oikeasti ensi iltaan, tuleeko se levitykseen ja että niin voidaan tässä käydä semmoista Rendel 2:setkin, että niin. leffa on olemassa ja sitten jostain syystä se julkaistaan vaan Saksassa Blu-raylla. Niin, tai sitten mä luulen, että tässä että se, että voit katsoa se YouTubesta, että joku tämmöinen. Että Niin, silleen mitä oli se Aronofskin se historiallinen tekoälysarja, sehän oli YouTubessa. Niin, aivan. Tai sitten tämä on uusi Batgirl, eli tulee niin enempi rahaa siitä, että se haudataan eikä näytetä koskaan kenellekään. Onko Janne Nykänen Suomen Darren Aronofsky? Niin. Ainakaan se ei ole Suomen Christopher Nolan. Christopher Nolan olisi räjäyttänyt sen pelin kanssa ihan oikeasti. No joo, kyllä. Ja rakennuttanut uuden perään. Ja trailerissa olisi ollut semmoinen ääniä koko ajan. Kyllä. No, puhutaan oikeammista elokuvista. Hei. Hitti vai huti? Project Hail Maryn, eli projekti Ave Marian. Joo, Operaatio Ave Maria Operaatio suomeksi. Ave Marian arviot julkistettiin. Ja kyllä se saattaa olla vuoden paras elokuva, ainakin jos jenkeiltä kysytään. Tai episodin toimittajilta. Phil Lord ja Christopher Millerin, eli Lego-elokuva kaksikon uusi skifi-spektaakkeli Project Hail Mary, eli Operaatio Ave Maria on nyt nähty. 93 kriitikkoa on tämän jutun kirjoitushetkellä jättänyt arvionsa Rotten Tomatoesiin, ja ne ovat lähestulkoon yhteismielisiä siitä, että Ryan Goslingin tähdittämä elokuva on mestariteos. 96% Rotten Tomatoes kirjoitushetkellä. Joo, nyt mä katson, niin se on vain 1% pudonnut, se on 95 ja niitä on jo yli 100 niitä arvosteluja, 95%. Että se on erittäin hyvä. Se on erittäin hyvä, että joku jossain verrattiinkin tätä jo niin kuin yksin Marsissa elokuvaan, että tämä on viihdyttävä ja leffa, joka on samalla hyvä ja tulee saamaan paljon katsojia ja tämmöinen niin kuin yleisön ja kriitikoiden suosikki niin kuin näyttäisi olevan tulossa. Saman kirjailijan teokseen perustuva elokuva. Aivan. Se on ehdottoman hyvä uutinen, että tämä on hyvä elokuva, sillä kun me katsottiin traileria, niin meillä oli vähän semmoinen pelko perseessä, että onko tässä nyt trailerissa taas niin kuin parhaat osiot ja että onko tämä semmoinen vähän sieloton juttu, mutta ilmeisesti hyvin onnistunut elokuva ja kyllähän siis Lord ja Miller on osaavia tekijöitä, että ei nyt sinänsä ollut mikään epäilys. Toki hän saivat kenkää Star Wars-elokuvasta, hän teki sitä solo-elokuvaa aikoinaan. Niin he saivat potkut, kun he yrittävät mennä tekemään huonoa elokuvaa, että sen takia he tekevät hyviä elokuvia. Tai ehkä niiden visio soolosta olisi ollut vähän turhan hyvä, niin sitten Lucasfilm palkkasi Ron Howardin keskinkertaistamaan. Mutta itse asiassa niin, mä olen nyt, kun tässä asiasta keskustelemme, niin saanut 2 meidän toimittajalta tähdet, ja molemmat antaa täydet 5 tähteä. Aika hurjaa. Aika hurjaa. Joo, tämä tarinahan on semmoinen, että Ryan Gosling on tässä joku yliopisto-opettaja tai opettaja jossain, ja sitten joka niin kuin siinä ikään kuin leffan alussa niin onkin yksikseen avaruusaluksessa matkalla jonnekin, ja hän ei tiedä, että mitä tässä on niin kuin tapahtunut. Ja että hän sitten ilmeisesti jonkinlainen niin kuin viimeinen elossa oleva jäsen jostakin retkunnasta, joka on etsimässä jotain uutta asuinpaikkaa ihmiskunnalle tai jotain tämän tyyppistä. Se itse asiassa on, että meidän aurinkokunnan aurinko on sammumassa semmoisten avaruuden ötömölliäisten takia, ja sitten selviää, että nämä on niin kuin käyneet syömässä useampiakin aurinkoja, mutta sitten kuitenkin on suhteellisen lähellä näin avaruuden mittakaavassa niin yksi tämmöinen aurinkokunta, joka on säästynyt niiltä, ja sitten Ryan Gosling itse asiassa matkalla sinne selvittämään, että miksi näin, ja voisiko se sama asia pelastaa sitten meidänkin maailmamme. Kyllä. Eli tässä on niin kuin maailman tuhoutuminen on niin kuin lähellä, ja Ryan Gosling pelastaa maailman. Ryan Gosling on paras. Ryan Gosling on kyllä tosi hyvä ja tosi karismaattinen näyttelijä. Hän oli viime viikolla myös Saturday Night Liveissa, ja hänellä on semmoinen taipumus, että hän vähän niin kuin putoo roolista. Hän repeää. Että hän repeilee aika usein, ja se jakso oli vielä kirjoitettu silleen, että käytännössä jokaisessa sketsissä oli jotain niin kuin hämmentävää, että se alkoi vaan kikattelemaan.
Joo, onhan se huvittavaa nähdä, kun ammattinäyttelijät ei vaan pysty pitämään pokkaa. Mutta mulla on sellainen käsitys, että tätä on yritetty jo vähän pitempään saada liikenteeseen, että on ollut vähän niin kuin semmoisessa tuotantohelvetissä, ja Ryan Gosling on itse ollut tässä niin kuin aktiivisesti Niin, mukana. hän on tuottajana. Joo. Joo, mutta hyvä, että nyt saadaan, koska siis mä tykkään tuosta yksin Marsissa leffasta. Joo, se on hyvä, ja siinähän on Suomi viittaus, siellä on Fiskars Lapio. Fiskars Lapio on siinä, joo. Kyllä, mutta Matt Damon oli siinä kyllä loistava, se oli tosi hyvä leffa. Matt Damon esitti Fiskarsin Lapio. Joo. Matt Damon, Suomen sukuinen mies. Sekin. Torille. Mut joo, hienoa, että toi on hyvä elokuva. Toki se pitää nyt itse käydä sitten katsomassa ja todeta, että onko tämä nyt ihan potaskaa. Koska muuten päästään kertomaan totuus siitä, ihan muutaman viikon sisällä. Joo, katsotaan sitä. Se ensi-ilta oli ensi se on 20. maaliskuuta, eli hyvin pian. Kyllä, ensi viikolla jo. Very good, very nice. Ensi viikolla sitten, seuraavassa jaksossa sitten kerrotaan totuus elokuvasta. Kyllä. Se, mikä ei kerkeä ehkä ihan seuraavaan jaksoon, on Arnold Schwarzeneggerin uusi elokuva, eli Commando 2. I can't take this macho bullshit. Joka on nyt ilmeisesti lähtökuopissa, koska hän on taas kuumaa kamaa Hollywoodissa. Kuinka syvä se kuoppa on? Joo. Vastaus on joo. Siis, Commandohan sehän on niinku ihan ratkiriemukas hömppä-leffa, mutta oikeasti kuka kaipasi sille jatkoa? Tiedätkö, että mun mielestä kun tässä uutisessa on vielä parempikin juttu kuin se, että hän on Commando 2. Nimittäin Arnold on paljastanut Arnold Sports Festival -tapahtumassa, että hänellä on tarjottu paluuta useisiin klassikkorooleihin. Voi ei, joku on tarjonnut hänelle raakaa keikkaa. Dan Trachtenberg on tehnyt uudessa Predator-elokuvassa loistavaa työtä, ja nyt hän haluaa minut mukaan seuraavaan Predatoriin. Olemme puhuneet siitä. Niin. Yes! Niin, hän ehkä saattaa saada ja eikö Arska ollut siinä animoidussakin Predator-leffassa? Oli. Kyllä. Okei, joo. Hän teki cameon siinä. No niin, joo, eli hän saattaa tehdä cameon tässäkin, mutta että se, tämähän nyt perustuu jonkin Arskan haastatteluun, jossa hän on puhunut tämmöisistä projekteista, mitkä on, toiset on niin kuin realistisia, toiset ehkä vähän vähemmän realistisia, eli Commando 2, okei, siitä varmaan on kässäri olemassa, mutta että milloin se semmoinen tehdään, tehdäänkö sitä, ja sitten jos tehdään, millainen sitten tulee, että tässä on vielä niin kuin monta muttaa, tai jossia ennen kuin toi Commando 2 on valmis, mutta ja samoin toi Conan jatko-osa, niin no siinähän on Christopher McQuarrie niin kuin ainakin niin kuin mukana, joka on siis tämä Tom Cruisen kaveri, Mission Impossible -ohjaaja ja loistava käsikirjoittaja, epäillyt elokuvan Oscar-palkittu käsikirjoittaja, niin okei, hänhän olisi tietysti mahtava tekijä tälle, mutta että tehdäänkö sitäkään, ja nämä on tämmöisiä projekteja, joista ei kuitenkaan tiedä, että valmistuuko ne vai ei. Nyt pelottaa nähdä semmoinen mainoslause, että Commando 2, from the makers of Usual Suspects. Joo, mutta se oli Conan, joka on se. Ai Conan, mutta kuitenkin. Mutta Commando 2, ei tässä sanota, kuka sen tekee, sanotaan vaan, että käsikirjoitus on olemassa. Joo, mutta hei, ehkä tämä tehdään AI:lla. Koska jos AI:lla saadaan Janne Ahosesta tähti, niin ehkä ne saa sitten Arnold Schwarzeneggerinkin näyttelemään. Siis, niin, että se Janne... Arnold vihaaja selkeästi. Tämä lahtelainen ohjaaja, tämä Janne Nykänen, että hän seuraavaksi niin tekisi sitten Commando 2. Niin. Käsikirjoitushan on jo tehty. Ja miksei hän tätä voisi laittaa tähän AI:lle promptiksi, että vedä mukaan myös Arska? Niin. Totta. Niin tarvitsisi pyytää Arskalta lupa, että saako sun valokuvia käyttää. Niin. Tuossa on kyllä. Sulle $1 miljoonaa. Opettaa se niistä elokuvista. Pyydetäänkö niitä lupia AI:ssa? No, se vain opetetaan. Niin. Se on helpompi pyytää anteeksi, kun saada lupaa. Mutta tosiaan Fox Studios on tavallaan löytänyt Arskan uudelleen, niin hän itse sanoo. Ja sanovat, että haluamme sinun tekevän Predatorin, ja tosiaan kässäri on valmiina Commando 2 -elokuvaa varten. Jaa. Joo, ja Conan Barbar-tarinaa jatkava King Conan-projekti on ollut suunnitteilla vuosia. Toi näkee, toi studion toi kommenttikin vähän kertoo jotain. Haluamme sinun tekevän Predatorin, ja meillä on käsikirjoitus valmiina. Eli okei, tuu tekemään pieni cameo uuteen Predator-leffaan, ja meillä on käsikirjoitus valmiina. Se on valmiina, mutta ei sitä välttämättä ikinä tehdä. Ja mun mielestä King Conanista puhuttiin jo silloin, kun Conan the Barbarian ilmestyy. Joo. Ja eikö Trachtenberg just tehnyt
Paramountin kanssa leffasopimuksen seuraavista elokuvista, mutta kai sillä on optio lähteä tekemään Foxin kanssa vielä sit Predatoria siihen sisällytettynä. Saa nähdä. Toivottavasti hän tekee lisää Predatoria, sillä hän on hyvä tekemään Predator-elokuvia. Kyllä. Joo, mutta että tietysti Arskallahan on jo ikää, hän on 78 jo, mutta toisaalta kyllähän Harrison Fordkin tekee elokuvia, palasi Indiana Jonesiksi. Kyllä. No, kävikö siinä hyvin, ei sitä tarvitse liikaa ei mun mielestä huono elokuva. Niin, että voisi olla huonomminkin mennyt. Niin, kyllä. Niin, ihan samalla lailla Arska voi tehdä sitten jonkun Commando 2 tai uuden Conanin, ja siinä voi sitten välillä olla takaumia, missä on sitten nuorennettu sitten Koska se oli niin halpaa ja hyväksi havaittu. Niin. Joo. Ja Arska sanoi, että en ole enää 40-vuotias, joka on otettu huomioon, vaikka se on tällä kertaa erilaista, aion silti potkia persettä. Okei. Eli luvassa on kyllä siis vanha kunnon Arska perseen potkimista. Painotussanalla vanha. Painosanalla vanha. Kick-ass, joo. Missä on Kick-ass 3? Mä haluan sen elokuvan. Siirrytään ensi-iltoihin. Niitä on tällä viikolla taas montaa sorttia hyvin erilaisia elokuvia. Ja aloitetaan elokuvasta nimeltä Roistojen roisto. Kyseessä on pohjoismaalaista laatua. Ruotsalainen lasten elokuva. Näitä ruotsalaisia lastenelokuvia tulee aina silloin tällöin teattereihin. Ne on näitä SF-filmin vähän niin kuin omia joo. Joo, tämä oli hölmö ja se oli mauton ja se on mun suosikkini tämän viikon ensi-illoista. Wow, oikeasti. Okei. Okay. Kuulostaa hyvältä. Kyllä. Mä olin tosiaan, kun mä vein katsomaan tällaista ruotsalaista lastenleffaa. Ja se oli vielä, kiinnitin huomiota siihen, kun mä menin pressiin, ja että se oli niin kuin alkuperäinen ruotsinkielinen ääniraita ja suomalainen tekstitys. Hyvä. Sitten vaan niin kuin mainitin siitä, että onko tästä tulossa dupattua, ja siinä vaiheessa mun huomioni kiinnitettiin siihen, että tämä on K12-elokuva, eli tätä ei jälkiäänitetä, koska kohderyhmän oletetaan sitten jo pystyä seuraamaan tekstitystä. Sä sanot noin, mutta Prime-videossa on tämä John Cenan ja Alison Breen tähdittämä freelance-toimintakomedia, joka on K16, ja se on suomeksi dubattuna. Eli näinkin voi käydä. Näinkin voi käydä, toivottavasti ei laajemmin. Mutta siis, tämä on siis K12-elokuva, ja se on oikeasti ihan niin kuin paikallaan, ei sen takia, että tässä on muutamia pelottavia hahmoja ja pelottavia tai potentiaalisesti pelottavia hetkiä, ottaen huomioon tämän kohderyhmän, vaan se, että siinä myös kiroillaan. Mä opin ihan uusia ruotsinkielisiä tuhmia sanoja ja siinä näytetään tuhmia kansainvälisiä käsimerkkejä. Ja, siis ideana on siinä, että on pieni tyttö, jonka äiti on supersankari ja hän haluaisi sitten myös tälle samalle alalle, mutta sitten ei mene niin sankarikoulun pääsykokeissa ihan niin kuin Strömsössä. Hän päättää sitten, että hän meneekin sitten konnakouluun ja tulee sankariksi sitä kautta, että selvittää näiden pahisten juonia. Mutta sitten tulee tämä skurkarna skurk, roistojen roisto, joka on tämmöinen todella ihan puhdas paha tyyppi, joka niin kuin pystyy pyyhkäisemään sitten maailmankartalta niin pahikset kuin hyvikset, ja sitten pitää vähän niin kuin yhdistää voimia, että saadaan tämä uhka hoidettua. Ja tässä on takana tämmöinen siinä on 2 veljestä ja sitten heidän serkkunsa, jotka nuorena kundena aloitti tällaisen, I just wanna be cool, tai joku tämmöinen komikkoryhmä, ja he on tehnyt sitten näitä roistojen roisto-kirjoja, joihin tämä leffa perustuu, ja sitten he esittää sitten todella outoja hahmoja, koska siinä elokuvassa ei muunlaisia olekaan, niin sitten tässä itse elokuvassakin. Mutta mä niin hämmästyin, yhdessä vaiheessa, kun katsoin sitä elokuvaa, että mulla on ihan hemmetin hauska fiilis. Mulla on tosi hyvällä tuulella, kun mä katson tätä, että sillä oli semmoista mukavaa anarkistista menoa seikkailussa, että siinä ei niin ollenkaan pysähdytty miettimään, että onko tätä niin järkevää näyttää tai tehdä tällä tavalla. Että mentiin vaan niin hölmöidea edellä. Se on välillä resepti menestykseen. Kyllä. Mä itse asiassa oikeasti harkitsin tälle pitkään, että mä annan tälle 4 tähteä. Mutta sitten mä olen, että se ehkä ei elokuvana
Että siinä tekijöillä oli just tärkeämpää, että heitetään mahdollisimman paljon hölmöjä ideoita peliin, kuin että tehdään niin semmoinen järkevä kokonaisuus. Mä tykkäsin. Joo, mulla pistin tässä pyörimään tämän trailerin samalla, kun mä halusin nähdä vähän, niin tässä on tämmöistä niin kuin tekoälytyyppistä tai tämmöistä hyvin CGI-mäistä kuvastoa, niin oliko se niin kuin, pistikö se silleen silmään, että se oli semmoista vähän niin kuin, ei nyt tekoälyä välttämättä, mutta ainakin CGI-tä aika paljon käytetty. Joo, no siinä oli ehkä just tehty sillä tavalla, että sitä CGI-llä tehtiin sitten niitä efektejä ja sitten jotain tämmöisiä vähän futuristisempia juttuja, mutta sitten se on kuvattu kyllä selvästi ihan oikeissa paikoissa ja lavasteissa, että veikkaisin, että se ei ole kauhean kallis ollut tehdä, mutta se ainoastaan paikoin tökki silmään, että nyt mennään niin kuin selvästi tietokonesisuksissa, mutta hauska tapaus. Kuulostaa oikein hyvältä. Mitäs sitten seuraava ensi-ilta muistoja hänestä, eli Hooveria, sitä hyvää Hooveria. No mä en tiedä, se oli itse asiassa toi Mystery of the Golden Key tai Golden Key, niin se oli vähän samantapainen juttu, että annetaan tekoälylle tehtäväksi kirjoittaa romanttinen hömppä, joka muistuttaa, mikä tämä Hooverin etunimi nyt on, Colleen Hooverin teoksia, ja jotka voisi olla myös Hallmarkin jouluelokuvia, jos tässä sataisi lunta. Miten tämä kuulostaa siltä, että sä et nyt ole hirveän lumoutunut tästä? Vaikka tässä on Maika Monroe, joka on iki-ihana näyttelijä. Maika Monroe on iki-ihana näyttelijä, hän on erittäin hyvä tässä, niin hyvä kuin tämä hömppä antaa myöten. Ja mä en missään nimessä tuomitse hömppää, mä rakastan hömppää. Mä itken Hallmark-jouluelokuvissa. Okei, ei olisi kannattanut paljastaa. Ehkä ei. Vähän myöhäistä mulla tässä vaiheessa enää. Kyllä. Joo, niin tässä on tosiaan on tämä päähenkilö on tämmöinen nuori nainen, joka on vapautunut vankilasta. Hän on ollut 7 vuotta siellä tuomittuna poikaystävänsä kuolemaan johtaneesta auto-onnettomuudesta. Ja siellä vankilassa ollessaan hän sitten on havahtunut, että hän onkin niin raskaana, synnyttänyt siellä tyttären, joka on sitten viety häneltä saman tien Vekka. Ja se on ollut sitten tämän poikaystävän vanhempien kasvatettavana sitten nämä 7 vuotta. Ja nyt kun tämä nainen on vapautunut vankilasta, niin hän haluaisi tavata tämän tyttärensä, mihin sitten nämä isovanhemmat sanoo niin kuin tiukasti ei. Ja sitten se tapaa tämmöisen tosi ihanan könsikkään silloin, kun hän palaa sinne kotikaupunkiinsa. Mutta hei, se on tämän sulhasen paras kaveri. Siis ei. Kuulostaa Hooverilta. Joo, kyllä, paitsi että jostain kumman syystä, että niin ei ole ollut ollenkaan niin läsnä tämän parhaan kaverinsa ja tämän tyttöystävän elämässä, että ne ei ole koskaan tavannut esimerkiksi. Ja tämä on muutenkin vähän semmoinen todella outo ja harvinaisen epäuskottava nämä käänteet tässä. Oliko tämä ihastustyyppi, niin tämä entinen jenkkifutaaja ja paikallinen baarin pitäjä? Oi, kuulostaa täydelliseltä. Oliko se tämä Tyreek Withers? Joo, kyllä. Joo. Him-elokuvasta ja I Know What You Did Last Summer remakeista tuttu. Pelkkiä laatutuotantoja. Kyllä. Joo, ja yllättäviä käänteitä on luvassa varmasti. No ei oikeasti, mä liioittelin, koska niin sanotaan, että se tytsi ajaa sinne kaupunkiin, pysäyttää taksin siinä kaupungin laitamilla, missä on sitten risti tienlaidassa, käy potkimassa sen ristin nurin ja nappaa sen niin kyytiinsä, ja sitten menee sinne kaupunkiryhteen töitä. Mä tämä lähtee ihan mielenkiintoisesti liikkeelle. Sitten se tapaa tämän könsikkään, ja mä minuutti 30, mä tiedän, miten tämä elokuva tulee päättymään, että nyt vaan sitten katsotaan, että mitä kautta sinne päästään. Ja tässä on nämä isovanhemmat, jotka tietysti edelleen suree sitä poikansa, ja tämä pojan tytär on sitten heidän silmäteränsä, ja hän kantaa kaunaa tälle tytölle, eikä halua päästä heidän lapsensa elämään enää. Sitten on nämä nuoret, joilla on ensin tämmöinen tuhoon tuomittu rakkaus, ja sitten tämmöinen muiden niin nenävartta pitkin katsoma rakkaus. Sitten on tämä pikkutyttö, joka ihmettelee, että miksi äiti ei tule hänen syntymäpäivilleen, ja
ei niin kuin silmäkulma pysy kuivana koko ajan. Ei siitä tommosista aineksista ei saatu tiristettyä niin tippaa minusta. Mutta hei, entäs paljastuuko siitä auto-onnettomuudesta jotain sitten, että salaisuus vai, niin kuin, tai mitään? Sä oot nähnyt tämän leffan näkemättä sitä leffaa. No niin, joo. Mutta kun siinä viime elokuvassakin auto-onnettomuudesta paljastui salaisuus, ja se oli se koko elokuvan idea. Niin, jotain. Ei, mutta siis koko ajan mä niin odotin, että missä vaiheessa sitten niin paljastuu tämä totuus, että mitä on oikeasti tapahtunut. Sitten mä olin, että aha, tolla tavalla se tulee paljastumaan, ja sitten se tuli paljastumaan just täsmälleen sillä tavalla puoli tuntia myöhemmin, kun mä olin niin pyörittelin peukaloita, että eikö se nyt pääse siihen jo. Ja sitten se oli niin tyhmä. Se oli niin tyhmä. Eli tässä saa mitä tilaa. Niin tavallaan. Jos et halua katsoa mitään mielenkiintoista, niin tässä saa just sitä, mitä tilaa. Siis väität sä, että keskinkertainen Colin Hoover-elokuva? What the? Hei, siis mä tykkäsin, että se päättyy meihin leffasta. Mun mielestä ne on kaikki, mitä mä oon nähnyt noista, eli niitä on nyt tullut 3, ja nykyään nämä on tämmöisiä vuosittaisia, että joka vuosi tulee uusi Hoover-elokuva, niin mun mielestä ne on kaikki ollut semmoisia 3 tähden. Että ne ei ne ei ole ollut huonoja, mutta ei ne kyllä ole ollut mitenkään erityisen hyviäkään. No, mä annoin tälle elokuvalle itse asiassa alun perin 3 tähteä, koska mä ajattelin, että tämä oli just sitä, että saat mitä tilaat. Mutta sitten mä rupesin oikeasti ärsyttämään se, että miten ne hukkaa kaikki nämä hyvät lähtökohdat, ne ei saa niistä edes semmoista niin mekaanista tunnehanaa tiristettyä, niin mä oli pakko laskea 2. Ai. Mutta tämä sun suosikkinäyttelijä, se on kyllä aika mainio, se pitää koko hommaa kasassa. Täytyy sanoa, että mulla on tosi paljon suosikkinäyttelijöitä. Ja ne on kaikki hyviä. Mutta joo, Maika Monroe on kyllä yleensä niin kuin, jos elokuvassa on Maika Monroe, niin se tarkoittaa vähintäänkin sitä, että se kannattaa katsoa. Ja, mutta mä tiedän, että te rakastatte Gilmore Girlsia. Kyllä. Niin, joo. Kyllä. Lauren Graham on sitten tämä surun murtama isoäiti. Hän on kanssa parasta antia, mitä tässä elokuvassa on. Hän on isoäiti rooleissa. Jo. Niin, ajattelkaa, miten vanhoja te olette. Kyllä, me vanhukset täällä. Viikon seuraava ensi-ilta on The Wizard of the Kremlin. Niin, tämähän on, tämähän on uusi Assayas-elokuva. Joo, kiinnostava tapaus. Perustuu siis samannimiseen hittikirjaan, joka kertoo Neuvostoliiton romahtamisen ajoista ja siitä se lähtee käyntiin. Mutta siis mä itse asiassa aloitin lukea tätä kirjaa, ja se kirja on tosi vetävä, mutta mä oon päässyt siinä niin kuin alkuun, ja ymmärsin jotenkin, että tämä leffa on hieman erilainen kuin kirja, mutta en ole nähnyt vielä elokuvaa, Jouni on nähnyt leffan, niin kerro, mitä mietteitä tuli. Mä en viittinyt lukea sitä kirjaa takakantaa, mä menin suoraan leffaan. Joo, kyllä se on siis Putin-elokuva. Kyllä, mutta sitä se ei kuitenkaan, Putin on erittäin tärkeä sivuhahmo tässä, mutta tämä kyseinen Wizard on sitten tämmöinen hänen neuvonantajansa, jota esittää Paul Dano. Väitetysti Sägin huonoin näyttelijä, jos Tarantinolta kysytään. Niin, Tarantino, joo. Joo, tosiaan tämä Wizard of the Kremlin, sehän on vielä, että suomeksihan tämä on Kremlin velho, tämä kirja, jostain syystä niin ei ole tätä leffaa kääntänyt suomeksi, vaan silloin tämä englanninkielen nimi. Yleensä, varsinkin kun on kirja olemassa, niin se käytetään sitä kirjan nimeä, niin kuin esimerkiksi Operaatio Ave Maria tai näin, mutta että ne jostain syystä on jättänyt tuon englanninkielen nimen, mikä on musta vähän hassua, koska kyseessä on ranskalainen elokuva vielä kaiken lisäksi. Ne haluaa myydä tämän semmoisena venäläisenä fantasiana. niin, joo. Mutta siis tämähän on tosi mielenkiintoinen, kertoo just niistä ajoista, kun Neuvostoliitto kaatui. Tämä Paul Danon hahmo on silloin vielä tämmöinen niin kuin, nuori tyyppi, ja sitten sen ajan nuoriso just niin kuin että koko maailma on auki, ja sitten alkaa sitten ne oligarkit varastaa itselleen sitä Neuvostoliiton omaisuutta ja kerätä hirveätä niin miljardiomaisuuksia ja siirtää sitä niin kuin, omiin piilopaikkoihinsa ympäri maailmaa, ja sitten nämä presidentit seuraa toinen toisiaan, ja sitten käytännössä sitten tämä homma varsinaisesti alkaa sitten siinä vaiheessa, kun Boris Jeltsin alkaa olla niin kuin ihan finito, ja ryhdytään, siellä on sellainen yksi taustapiru, joka on ottanut tämän Paul Danon hahmon suojeluksensa, ja se rupeaa sitten värväämään
uutta ehdokasta presidentiksi ja erehtyy sitten päätymään tähän Vladimir Putiniin. Ja Ansioituneen KGB-agentti. Kyllä. Sanoisin tällä, että hei, tuu tähän mukaan vaan, mä kyllä sitten neuvon sulle, että mitä sun pitää tehdä, että ei sun tarvitse tietää niin kuin maan johtamisesta yhtään mitään, mutta sitten Putin sanoi sitten tälle Danolle, joka on niin kuin tässä haastattelussa tai tapaamisessa puhunut sitten niin kuin hänen mielestään järkeviä, että mullehan ei kukaan niin kuin sitten sanele yhtään mitään, mutta tuu sä mun remmiin, että lähdetään yhdessä pyörittämään tätä, ja siinä sitten tosiaan niin kuin Dano, hänen hahmonsa on just tämmöinen wizard, joka pystyy nuuhkimaan, että mikä on niin kuin sen kansakunnan fiilikset, että minkälaista roskaa pitää pistää telkkariin, että se menee varmasti läpi ja millä tavalla pitää muotoilla asioita ja pystyy miettimään, että miten muut maat näkevät Venäjän, että miten esimerkiksi Sotsin olympialaisten avajaisissa pitää esitellä maata ja sitten tosiaan, että kun tullaan lähemmäs nykyaikaa, että mitä pitää tehdä, että saadaan tosiaan horjutettua länsimaita, että hänellä on tosiaan tämmöinen niin suorastaan nerokas niin kyky aistia näitä tuntemuksia. Oliko Jude Law hyvä Putin? No ihan siinä, missä tässä muukin. Hän oli kuulemma vähän tämmöinen kivikasvoinen. Tämä leffahan on sai niin kuin Cannesissakin vähän niin kuin ristiriitaisia arvioja, ja sitä niin kuin Cannesissa se vähän niin kuin otettiin heikosti vastaan, ja tätä on pidetty vähän semmoisen tylsänä ja pitkänä. Cannesin snobit ei vaan ymmärrä sen elokuvia. No näinpä, koska ei niin se Ranskassa tajua. Koska oikeastihan tämä on tylsä ja pitkä. Siis tämä on aivan järjettömän kiinnostava, että se on aika moni asiat on vähän semmoisia, niin että kyllähän tämän tiedettiin, mutta sitten nähdä se elokuvan muodossa, se oli todella mielenkiintoista, että miten nämä jotkut asiat on oletetusti tapahtunut, mutta sitten tämä oli vähän kuiva, että kaikki kohtaamiset oli just semmoisia, että puhuttiin näistä syvemmistä taustoista ja kaikesta tällaisesta, että siinä ei ollut oikeastaan minkäänlaista luontevaa keskustelua kahden ihmisen välillä, että se kävi vähän niin kuin raskaaksi. Vähän niin kuin tämä podcast. Niin. Joo, se kirja nimittäin, se taas niin kuin alkaa tosi kiehtovasti. Siinä on semmoinen niin kuin, tutkija Ranskasta, joka menee Moskovaan, ja siellä se sitten niin kuin sattuman kaupalta niin kuin tutustuu tähän Baranoviin, tähän tyyppiin, joka on sitten Kremlin velho sitten myöhemmin, mutta ja sitten se on semmoinen todella salaperäinen niin kuin rikas tyyppi, joka sitten vie, ja sitten tämä kertojatyyppi viedään sitten hänen kotiinsa, joka on sitten semmoinen vähän niin kuin Drakulan linna, ja sitten se rupeaa kertomaan, niin se aloittaa tosi kaukaa semmoisen tarinan niin kuin omasta isoisästään, ja siitä sitten vähitellen lähtee. Ja suurin piirtein samalla tavalla tämä alkaa, paitsi että tietysti tämä tutkija on amerikkalainen. No niin, joo. Käsittääkseni siinä kirjassahan ei puhuta niin kuin Putinista. Joo, siinä puhutaan vaan niin kuin tsaarista, ja sitten koko ajan, että ainakin siinä alkupuolella, ilmeisesti koko kirjassa se on kirjan läpi. Se vähän häiritsikin tuossa, että siinä oli koko ajan, tämä tyyppi oli Vladimir Putin, mutta kaikki muut puhutteli häntä tsaarina. Ja oikeastiko hänestä käytettiin? Joo, ei ole käytetty, ei ole todellakaan käytetty, että se on ihan tuo kirjailijan niin keksimä juttu. Ja tämä kirjahan monet vähän niin kuin on kritisoinut ainakin Ranskassa, että, siitä, niin kuin, että se antaa niin kuin jopa niin kuin positiivisenkin kuvan noista tuommoisista valtaa pitävistä, mutta se kirjailija itse on puolustellut, että hän halusi tehdä niin kuin vaan niin kuin kiinnostavan poliittisen jännärin. Ei hän halunnut kertoa mitään tositarinaa, vaan halusi tehdä niin kuin näiden pahisten ikään kuin tämmöisen paholaisen näkökulmasta kerrotun tämmöisen jännittävän tarinan, ja ei siinä ollut tarkoitus tehdä tämmöistä niin kuin ikään kuin poliittista kommentointia, ja niistä hahmoista tuli että ne on silleen niin kuin tavallaan fiktiivisiä. Ja kyllä tämä Danon hahmohan on, hän ei ole oikea ihminen, mutta hän perustuu jo sikäläiseen politiikkoon aika vahvasti, mutta kyllähän tässä oli, että hänen hahmonsa oli tällainen niin kuin nero, joka pystyy, niin kuin, sitä ei oikein koskaan perusteltu, että miten hän olikin niin nerokas, mutta hän aina vaan pystyi tosiaan niin kuin haistamaan ne ajan tuulet ja toimimaan sitten niiden mukaisesti. Joo, se oli oikeasti, tämä oli Baranov, tämä tyypin nimi, mutta se oli Vladislav Surkov oli tämä oikea henkilö, mutta hyvin samantyyppinen tausta, että se oli joku tämmöinen niin kuin TV-tuottaja ja taiteilija ja mitä kaikkea. Joo, kyllä. No aika pitkälti tätä sitten noudattaa sitä, mutta tämä oli hyvä, että mä sitten, kun tämä oli sen verran kiinnostavaa, että mä rupesin sitten vähän tsekkaamaan niitä tapahtumia, että mitä on niin kuin tapahtunut, ja sitten mä satuin huomaamaan, että tämä elokuva on satiiri. Se mä
en mä kyllä niin kauheasti naureskellut, koska niin se kertoo oikeasti se tavallaan aika kammuttavista asioista ja just sieltä sisäpiirin näkökulmasta, että mitä on muuttunut tai miten Venäjästä on tullut tämä nykyinen Venäjä, niin ei se kyllä kauheasti naurattanut, että en nähnyt sitä mitenkään semmoisena satiirisena elokuvana. Joo, mutta mielenkiintoinen ja mielipiteitä jakava tapaus. Ja siis ehdottomasti kyllä mielenkiintoinen, että jos vähänkin maailmanpolitiikkaa kiinnostaa. Niin. Joo, mutta ei kannata ottaa niinku tavallaan dokumenttina, Nimenomaan. vaan että tämä on niinku fiktiivinen tarina kuitenkin. Kyllä. No, mielipiteitä jakavasta päästään kätevästi seuraavaan elokuvaan, eli Die My Love, joka on siis We Need to Talk About Kevin, elokuvan ohjanneen Lynn Ramsayn uusi elokuva, jossa on päässä Jennifer Lawrence ja Robert Pattinson. Eli tämä on kaikille nälkäpeli- ja Twilight-elokuvien ystäville suunnattu tapa. Niin, tämähän on silleen kiinnostava juttu, että tässä on niinku isot starat, kuuluisa ohjaaja, mutta tämä leffa tavallaan niinku jotenkin niinku ei ole saanut minkäänlaista isompaa huomiota, niin kuin ei maailmalla ainakaan nyt, miksi näin? No, mä oon elokuvan nähnyt tosiaan, ja tämä on aika tavallaan semmoisesta vähän puhutusta aiheesta kertova. Tämä kertoo synnytyksen jälkeisestä masennuksesta, ja se nyt ei ehkä ole semmoinen lähtökohtaisesti myyvin aihe elokuvalle, etenkään kun elokuva on sellainen hyvin taiteellisesti etenevä ja kursittu tavallaan kasaan erillisistä kohtauksista, jotka vaan näyttää sitä sen päähenkilön tilanteen vaikeutta. Niin ja jos on nähnyt tämän poikani Kevin-leffan, niin voi just kuvitella, että tekijät ei ole kauheasti pelännyt sukeltaa sinne ankeisiin aiheisiin, että ilmeisesti niin kuin aika äärimmäinen tapaus sitten tämmöistä syntyksen jälkeisestä masennuksesta. Joo, se Jennifer Lawrencein hahmo lähtee oireilemaan kyllä aika sitten rajuilla tavoilla, ja tässä tapahtuu kyllä hurjia juttuja. Mutta lähtöasetelma on siis se, että Robert Pattinsonin ja Jennifer Lawrencein hahmot ovat pariskunta, jotka muuttaa tämmöiseen syrjäiseen metsäasuntoon, jossa Pattinsonin hahmon, olisi ollut setä, niin oli tappanut itsensä aikaisemmin. Ja se oli kuulostaa kauhuelokuvalta. No kyllä vähän joo, mutta ei tämä hirveän pelottavaa. Ja sitten se tavallaan sekin lisää tavallaan painoa siinä asunnossa asumiseen. Mun pitää kysyä, katsoitko tämän tuplanopeudella? En. Okei. Olisi ehkä pitänyt kyllä. Koska saman ajan katsoit tuplanopeudella ja se ei tuntunut pelottavalta. Mutta se on ainoa elokuva, ja mä katsoin siitä 30 minuuttia tuplanopeudella. Mutta tämähän on siis tavallaan, tätä on Jenkeissä viety vähän silleen eteenpäin, että tämä on tavallaan semmoinen ehkä kauhuelokuva, mutta ei tämä oikeasti siis, toki tämä käsittelee vaikeita aiheita ja on varmasti ahistava monille ihmisille, ehkä etenkin varmaan naiskatsojia koskettaa enemmän, mutta mun mielestä tässä oli, niin kun, tämä oli enemmänkin just semmoinen tragedia tai traaginen draama. Mutta tosiaan, kun tämä pariskunta muuttaa tähän asuntoon, missä on tämmöinen synkkä pilvi tavallaan yllä, ja sitten he ovat tosi seksuaalisesti aktiivisia, mikä on myös iso juttu tässä leffassa, ja kappas yllättäen nainen tulee raskaaksi, ja sitten pitääkin jäädä kotiin lapsen kanssa, ja mies on päivät pitkät töissä, ja tavallaan tuntuu siltä, että seinät kaatuu päälle ja niin, tämä talo sijaitsee vielä jossain ihan Huitsin Nevadassa. Kyllä. Lahessa, joo. Tosiaan tosi semmoisia viipyileviä kuvia ja paljon sellaisia kohtauksia, jotka niin kuin maksimoi tavallaan sellaisen ahdistavuuden. Et tuntuu, että puolet tästä elokuvasta niin koira haukkuu koko aika ja vinkuu ja päästelee ääniä. Ja mä itse asiassa voin kuvitella, että jos tätä katsoo himas vaikka, niin koirat saattaa, jos sulla on koiri, ne saattaa aktivoitua. Se on nimittäin sen verran särähtää pelkästään ihmisen korvaa se koiran tavallaan epätoivon äänet. Joo. Tämä tosiaan on jakanut mielipiteitä, se on myös episodin toimituksessa, että tämä on saanut niin 2-4 tähteä, ja tämä meidän toimittaja, joka antoi 4 tähteä, niin sanoi, että tämä oli niin
todella rankka katsomiskokemus, mutta se ilmeisesti on hyvällä tavalla rankka. Kyllä. Samalla tapaa kuin If I Had Legs, I Would Kick You. Tätä elokuvaa on verrattu paljon siihen, koska sekin kertoo tavallaan äidin epätoivosta ja siitä, kun seinät kaatuu päälle. Mutta joo, mä itse olen 3 tähden linjalla tästä. Et mun mielestä tässä oli paljon mielenkiintoisia ideoita, mutta sitten tavallaan tämä ei, vaikka tässä tehtiinkin tai tapahtuikin niinku vakavia juttuja ja tälleen, niin mun mielestä tämä ei sitten kuitenkaan mennyt niin ääripäin kuin tämä olisi voinut mennä. Et mun mielestä tämä olisi ehkä ollut vielä vakuuttavampi, jos tämä olisi ollut vähän koherentimpi. Et nyt ne hahmot jää ehkä tarkoituksella vähän semmoisiksi etäisiksi ja abstrakteiksi, ja mun mielestä se ei ole niin hyvä juttu. Mun mielestä se vähän painaa tätä elokuvaa alaspäin, koska mä haluaisin tavallaan samaistua niihin hahmoihin, mä haluaisin, että ne olisi vähän semmoisia inhimillisempiä, mutta nyt ne on vaan niin kuin semmoisia tunnepalloja tavallaan. Okay. Mutta ei siinä siis viihdyttävä mielenkiintoinen elokuva, ja kyllä se kannatti katsoa, ja mun mielestä on tärkeää, että tehdään tämmöisiä elokuvia tämmöisistä tavallaan ehkä vähän vaietuista aiheista, vaikka niissä mentäisikin sitten äärimmäisyyksiin. Ja kyllä tässä oli hyvät näyttelijät, ja ohjaaja on tosi taitava, ja kokonaisuus oli kyllä siis pääosin toimiva. Ja yksi tuotteista on muuten Martin Scorsese. Se selittää tämän pitkäveteisyyden. Joo, ei. Mutta joo, siis mielenkiintoinen tapaus, ja voin siis ymmärtää, miksi niin monet ihmiset inhoaa tätä. Tämä ei ole semmoinen valtavirran elokuva, joka olisi silleen, että mennään vaikka mun kumppaninkaan nyt katsoo joku leffateatterin tänä viikonloppuna. Treffileffa. Joo, treffileffa. Jos te ette ole semmoisia äärimmäisiä elokuvafaneja kautta snobeja, niin kuin me tässä podcastissa ollaan, niin voi olla, että te tuutte kävelemään sieltä pois. Ei nimittäin ole silleen helppo elokuva tai tommonen, no niin kuin sanoin, ei ole valtavirta elokuva, vaikka onkin niin kuin isoja nimiä tässä mukana. Semmoinen tapaus, varmasti hyvin erilainen kuin tämän viikon muuten sillat. Mutta siirrytään eteenpäin. Tällä viikolla ensi-illassa myös Girl Climber jatkaa tämmöistä naisvetoisten elokuvien sarjaa tässä. Niin tämähän on siis dokumentti, jota levitetään. Tuleeko tämä Suomessakin IMAX-teattereihin? Joo, näin mä käsitin. Mutta aika pienimuotoinen levitys, ei ole suomenkielistä tekstitystäkään tässä näin, mutta kertoo tästä Emily Harringtonista. Ammattilaiskiipeilijä. Joo. Ja se nyt lähtee sitä, mikä se nyt oli tämä kuuluisa vuorenrinne? El Capitan. Joo, joka on tappanut useitakin kiipeilijöitä, joista tehtiin sitten tämä Oscarin voittanut dokumentti pari vuotta sitten. Ja mun häiritsi tämän elokuvan nimi, mutta sitten ilmeisesti on juuri sen takia, että se kertoo siitä vähättelystä, että mitä niin nämä naispuoliset vuorikiipeilijät tai kiipeilijät yleensä niin sitten niin joutuu kohtaamaan. Mutta mä olisiko voinut sitä ehkä miettiä kuitenkin, koska mulla se aiheutti jonkinlaisen semmoisen niin ennakkoasenteen, mikä ei niin kuitenkaan sitten itse leffaan sovi. Joo, tämähän on siis tosiaan hyvin pienen levityksen tapaus, mutta ilmeisesti siis jopa aika hyvä. Ja siis se IMAXihan varmaan on oikein ympäristö tuommoiselle huikeita maisemia sisältäville leffoille. Kyllä, ehdottomasti. Eli se on mielenkiintoinen, vähän tuommoinen todennäköisesti kepeämpi elokuvakokemus kuin monet tämän viikon ensi-illoista. Mutta viimeisenä ensi-iltana vielä How to Make a Killing, eli Kuinka lyödä rahoiksi, eli uusi Glenn Powell-elokuva, josta löytyy myös mainitut Margaret Qualley ja Jessica Henwick. Tälle on annettu suomenkielinen nimikin. Kyllä. Ja tähän perustuu tähän 40-luvun brittileffaan, Kruunupäitä ja hyviä sydämiä. Joo, missä oli Alec Guinness. Joo, teki monta roolia, sehän oli se elokuva. Joo. Ja se on jännä, kun tässä sehän oli vähän semmoinen gimmikki, että tämä Guinness esitti 8 murhan uhria, koska sen ideana on, että siinä oli tämmöinen nuori mies, joka lähti raivaamaan tietään tämmöinen aatelissuvussaan kohti sitten tätä herttuan titteliä ja
siihen aikaanhan ei tietenkään voi tämmöistä toimintaa niin kuin jättää rankaisematta, mutta sitten kun se on siirretty tässä elokuvassa nykyaikana tämmöinen liikesuku, joka on sitten heittänyt yhden jäsenistään pihalle, kun tämä nuori nainen on mennyt sitten rakastumaan alempiarvoiseksi katsottuun mieheen ja vielä hankkiutunut sitten nuorena raskaaksi. Niin miten hän kehtaa? Kun kehtaakin, joo. Onko se niin kuin jonkinlainen prinsessa ja tallipoika juttu? ei nyt oikeastaan, mutta sitten tosiaan niin äiti sitten kasvattaa tämän lapsensa. He ovat köyhiä, mutta hän sitten niin kasvattaa sillä tavalla, että niin kuin tavallaan sitä taustansa ymmärtämään, saada hienoja harrastuksia ja tällaista. Ja sitten kun äiti kuolee, niin hän sitten vaan sanoo, että tavoittele niin sitä elämää, minkä sä ansaitset. Ja tämä nuori mies, joka kasvaa sitten Glenn Powelliksi siis, niin elää sitten semmoista omaa rauhallista elämää, kunnes sitten hän kohtaa tämän lapsuuden ystävänsä, jota nyt aikuisen esittää sitten Margaret Qualley. Ja tavallaan herää siihen, että oikeastaan siinä on niin kuin muutama tyyppi hänen ja sen suvun omaisuuden välissä, koska se, että tämä hänen äitinsä on suljettu suvusta pois, ei poista sitten tätä perimysjärjestysjuttua, ja sitten hän Kyllä. ryhtyy raivaamaan näitä tyyppejä pois tieltään. Niin. Vähän niin kuin No Other Choice-elokuvassa. No suurin piirtein se on muuten aika lailla samanlainen tapaus. Ja samalla tavalla tässäkin, niin ne alkaa molemmat, tämä ja sitten se 40-luvun brittileffa alkaa sillä, että tämä päähenkilö on vankilassa ja kertoo tätä tarinaansa ja odottaa kuolemantuomionsa täytäntöönpanoa. Aivan. Ja sitten tosiaan niin kun, koko ajan tässä niin vaan odotin, että millä tavalla tämä Glenn Powellin mukava nuori mies niin sitten pelastetaan tästä pälkähästä, että eihän sitä nyt voida tuoliin istuttaa tämmöisistä pikkujutusta niin kuin, useammasta murhasta. Niin. Luulisin, että kun on 28 miljardia dollaria, niin ehkä sillä saisi maksettu itsensä pois jopa kuolemantuomioistuimesta. Toki se vaatii sen, että onnistuu tässä tehtävässään, ja edessä on vastassa on 7 sukulaista. No, niinpä. Joo. Tässä tosiaan niin sitten, kun kukaan ei muista siitä 40-luvun leffasta sitä, että kuka tämä oli tämä päähenkilö, kun kaikki muistaa ainoastaan tämän Guinnessin tekemän tempun siinä, niin tässä on sitten niin kaikki nämä sukulaiset on sitten eri ihmisten näyttelimiä, ja muutamalle oikeasti annetaan vähän sillä enempi aikaa näyttää, että ne on oikeasti mulkvisteja, että ne tavallaan ansaitsee tämän kohtalonsa. Siellä on hyviä näyttelijöitäkin, Ed Harris, Topher Grace, Zach Woods muun muassa. Kyllä. Sitten tämä Glenn Powell on sitten tämmöinen niin kuin mukava tyyppi, niin sitten se on tavallaan käännetty sieltä tavalla. Ja aika pitkälti onnistutaan siinä, että on vähän niin överiksi vedetty kuitenkin sitten tämä homma, että ei sitä voi ottaa moraalisella tasolla kauhean vakavissaan. Ja sitten tosiaan, kun Margaret Qualley, se on niin mainio tässä lapsuuden ystävän roolissa, joka se tavallaan vähän niin kuin puolihuolimattomasti huomautuksillaan sysää sitten Beckettin kaltevalle pohjalle. Niin, siinä mielessä kyllä on hyviä roolisuorituksia, että en sitten tiedä vain, että oliko tämä niin loppujen lopuksi tämä niin rikoskomedia, niin oliko tämä niin sillä tavalla niin hauska katsoa, kun outoja tai epämiellyttäviäkin ihmisiä niin murhataan itsekkäistä syistä, mutta kyllähän se nyt viihdytti. Joo, ja Glenn Powell on hyvin karismaattinen näyttelijä ollut. Joo, tässä roolissa nimenomaan tarvitaan semmoista. Kyllä, kuulostaa oikein mielenkiintoiselta tapaukselta tämäkin. Mutta siinä oli tämän viikon ensi-illat ja siinä oli myös tämän viikon Tuomiolla podcast. Jos kuuntelet tätä heti kun tämä julkaistaan, niin tänä yönä jännitetään Oscar-gaalaa tai tulevana yönä ja puhutaan varmasti ensi viikon jaksossa niistä snabeista, mitä siellä sitten lopulta tapahtuukaan ja että on kuka voittaja tai kuka voitti ja oliko kuinka ansaittua. Joo, suuri Oscar-jakso siis tulossa. Kyllä. Mutta siihen asti hei ja katsokaa paljon elokuvia. Moikka.